Okay. Welcome to press conference and congratulations. Thank you. What is the feeling now after you qualifying to third round? What is the first feeling? Immense pride and joy. It's been 17 years since we've won two games in Europe in the same season, and we've made history, and we've come up against a very, very good team and scored three goals and could have scored more. And over the course of the two legs, we've had the most chances and deserve to go through. What kind of team Cooks was? They're a very good attacking team. They inject speed into their play the higher up the pitch they go, and they've got real attacking talent at the top end of the pitch, but we know we could create chances against them, and we done that, and we took three of them, and as I said, we could have possibly scored more. Yeah. You get good ball to the box. Yeah, we've got good footballers who deliver good passes, good crosses, and two of our goals came from crosses. We created a lot of chances from crosses last week, and it's a fantastic effort from the players. They've put so much into it and deserve all the credit that they get. They had good intensity. Play with real intensity and hunger and drive, and just really proud to be associated with our football club and the players and staff and the supporters that travelled and the supporters at home. Just delighted, and our chairman, our board of directors, absolutely delighted for everyone associated with the football club. Did you change much about last Cooks match? Was there changes about playing, did we do training sessions? Yeah, of course, yeah. Every single game you prepare to play against the opposition. We knew that we created a lot of chances from cross balls last week, and we knew where we hurt them last week, and we wanted to do that again. We scored a couple of goals at home last week, and we could have scored more, and we've got to go away from home against the team top of the Finnish league and score three goals and create more chances than that is a fantastic achievement and great credit to our players. Robert, how about your own team? Who are the top players today? And my team? Yes. I can't say that. How about Cooks? What do you think? Who are the players you like? The players that I like, they have a lot of good players, a lot of really good players, and I'm not interested in Cooks, to be honest. I'm not interested in talking about Cooks. I want to talk about Derry City Football Club, because we've gone into the third round. I know their manager spoke about us being direct last week, which I thought was a small bit insulting, and you've seen the last 15 minutes there was only one team being direct, and that was Cooks, but our players should be extremely proud of the efforts that they put on. Right, as 3-3 draws go, that was very exciting, and how proud are you, just as you said, manager, to get what a result? It's an amazing achievement. Finnish football is good, it's strong. You look at the big clubs, HJK, Helsinki, SJK, Coops, really, really big football clubs, and who have got real experience and pedigree in European football, a lot more than what we have. And they come here and knock them out, and it gives us great pride, and we'll enjoy the flight home tonight. It was a case too where you had to come from behind numerous times, and just showed you the effort and the drive in the squad. It can never be questioned. I know we had a few bumps in the road. Over the last 6 months, we've had a lot of setbacks on and off the pitch. But I spoke to the players and the build-up to the game about resilience and how important resilience is, and how much resilience I feel we have in the group. And I think over the two games against Coops, we've shown that in spades. How much of this result can give the squad the boost now for It's historic. It really is.
we've gone through two. Like, you look at Klagsvik, who have knocked out Ferns Farris, they've knocked out, who was it last night? No, it was two huge football clubs, and we beat Tórshavn, who are probably the next best team in the Faroes, so people probably thought that that was an easy game. It wasn't. They're a good side, and we've beat them, and we've come away to the team top of the Finnish league and gone through in a nail-biting, entertaining game of football. But I said the whole week to anyone that would listen to me that we wanted to come here and attack and score goals, and we've done that. You got off the perfect start, obviously, with Keane, but it was a strange game when the team that scored the goals was probably when they were not at their best, then you start kicking on again. Aye, because when we went in front, subconsciously, we didn't want to, but subconsciously you think, right, we have a two-goal lead, let's hang on to it. That's not the message, by the way, that's just how players feel on the pitch at times. Then they go in front, and then they probably don't want to open up too much, because if we get another one, we go back in front. So it ebbed and flowed. And I think that the equalising goal, the third goal, is a special. Great delivery from Diallo and an unbelievable header from Mickey Duffy. And he's never looked like conceding the end, to be honest with you. You were very, very solid. Aye, well, they put on Jervis, and they had 2 6-foot-4 centre forwards on the pitch. Toiminen, 6'2", 6'3" wide player. We went to a back five and had to get size on the pitch. And I thought, you're right, I thought our shape and the way we seen out the game was outstanding. And obviously, no rest, though. We got UCD Sunday and then away to Kazakhstan for next Wednesday's time. Aye. I think if we have to play on Sunday, I think it's really, really poor. If the game was on the Thursday, I would half accept it. But the fact that it's on the Wednesday, like, really, if we're travelling that distance, we should be travelling on the Sunday to Kazakhstan and get used to the time zone, all that sort of stuff. So if we're made to play on Sunday, I think it's a real letdown from our league. Do you feel the club will make that approach to the association? Well, as soon as I get out of here, I'll be making a phone call anyway. And I think our club have already been on the case. So, I think that's pretty obvious. If we want our teams to be successful, as I said, if the game is Thursday, if we have to play Sunday, we have to travel to Kazakhstan. What preparation? We have 0 preparation time for the game, considering geographically where it is. It would be a massive letdown if Sunday has to go ahead. But if Sunday does go ahead, then we have to go on. Okay, what have you learned as a coach about these Euro matches and the team? What have you learned? A lot, because we learned a lot from last year. We lost two games last year quite convincingly, and we wanted to make sure that didn't happen again. What I've learned is, particularly against Coops, that if you switch off at any point, lose your concentration at any point, you get punished. First two goals from our point of view were extremely poor, really avoidable, but the third goal, their movement and the speed of their play was really good. But if you switch off for a second, you get hurt. Any questions? Do you want to do 2 minutes for me? Right, is that all right? That's all right. Yeah. Okay. We're in another historic night in the annals of Derry City. Sum up your feelings. Immense pride and joy. And I know the cinema had it on at home. The big screen in the Guildhall Square had it on. We had amazing people travelling here to support us as well. So for everyone connected to the club, our supporters, our chairman, our board of directors, players, the staff, everyone. I'm just so happy for everyone connected to the club, because it's taken, as I said, 17 years to go through two rounds in Europe. We've made history. Does it match up with your one in Gothenburg? It's better as a manager, because it's
I'm the fall guy. I'm the not well. You wouldn't want my face being the face of the club, but you know what I mean. It's you're the head. You're the leader of the club, and I think the joy and the satisfaction. You don't get any time to enjoy it, to be honest with you. But now you can enjoy it a bit, and just real pride and joy and delighted for everyone. Well, Derry took a lead in the 13th minute. And then two soft goals from a Derry's point of view, but to get back in and get Derry's three goals, some hit from Diallo and a great header from Michael Duffy. Aye, brilliant, two great goals, and we could have had a few more. The keeper makes a point blank save from Cian Kavanagh. We've had chances in the game. Any time we get into their half, we look threatening, as we did last week, and we knew we could hurt them, and we did. Looking forward now, you're in the next round again. It's another long trip, arduous trip to Kazakhstan, and that comes very quickly within 6 days. But the UCD fixture, it might be postponed, it might not be. Well, it should be. As I said, if the game was next Thursday out in Kazakhstan, you would accept it. You would get on with it. But they ask us, the League One or teams that do well in Europe, they ask us to come out here on a Thursday. We have a 3 o'clock kickoff on a Sunday, even though we're the only team that's away from home tonight. We have a 3 o'clock game on a Sunday, and we should really be travelling to Kazakhstan on Sunday, given the time difference and all those sorts of things and the duration of the travel. So, from Sunday to Wednesday, preparation day, try and go through around in Europe, it's poor. So we'll be doing everything we can. And if we do have to go and play the game, we have to go and play the game, but it would leave a bit of a sour taste. And finally, in the next round, because of UEFA regulations, the thoughts of maybe playing down at Tala? I don't want to start talking about negative stuff because we've just created history here. I know we've been a bit negative about the fixture on Sunday possibly, but it is what it is. We've come away to an extremely good team who are top of the Finnish league, have Finnish internationals in their team, and they come away and get ourselves over the line. I just want to thank everyone for their efforts, everyone connected to the club. All right. Have a nice trip to Thank Kazakhstan. You. I don't know if it'll be too nice. Niin, Jani Jalkavaara. Kups. Terveysittyy 3-3. Minkälaiset mietteet näin pelin jälkeen? Tietenkin se jatkopaikka varmasti eniten mietityttää, mutta ei lähdetä peliä purkamaan. No, tietysti 3 maalia. Se on ihan niin kuin perusjuttu, että huonot maalit taas kerran päästettiin, että eka maali olisi mun mielestä voitu hoitaa paremmin, se oli yksi mies maalilla ja joka tapauksessa niin se olisi voitu hoitaa paremmin, että meillä oli hyvä alku ja sitten oikeastaan niin kuin salama kirkkaalta taivaalta tuli se maali, mutta mä olen ihan tosi tyytyväinen siihen, että miten me tultiin tähän peliin, että kyllä me tultiin näki joka jätkestä, että ollaan jatkopaikkaa hakemassa, mutta kyllähän nuo maalit aina meitä lamautti ja tuntuu, että sitten vähän niin kuin toisella jaksolla myös niin kuin omakin tehdyt maalit pikkusen lamautti, mutta että tosi tuossa kun katsoin noin päästetyt maalit, niin kyllähän vastustaja selkeästi parempi oli meidän maalin edessä, että ne monesti meillä oli ylivoima, mutta ei me vaan onnistuttu sitä puolustamaan, että ne pääsi tosi usein ekaan palloon. Että. Ja sitten tietty niin kuin toisella puolella kyllä me hävittiin kamppailupelaamisessa tosi paljon, että siinä vastustaja oli selkeästi parempi, mutta kyllä siinä nyt vähän kuitenkin jää jossiteltavaa, että noi maalit, pelin luonne, että jos me oltaisiin kunnolla pystytty viemään peliä sillä lailla, että me oltaisiin johdettu, ja, niin se olisi voinut olla erilainen, mutta kyllä harmittaa tosi paljon meidän tekeminen. Ja näytti, että me pikkusen niin kuin, näytti vähän jostain syystä myös, että pikkusen niin kuin väsähdettiin siinä niin kuin jo 60 tienoilla, että jotenkin vähän bensa loppu. Tuliko harhasyöttöä normaalia? Niin? Vai tekikö se vastustajan pelitempus? No kyllä se varmaan teki osansa, mutta kyllä siellä totta kai aina voi niissä varmasti parantaa, mutta saatto niitä tulla jonkin verran, mutta
Mutta että meillä oli ihan tarpeeksi hyvää hyökkäämistä oikeastaan siihen meidän maaliin asti, niin Saku maaliin asti, niin meidän hyökkääminen oli ihan hyvää, mutta sen jälkeen kyllä niin se ei oikein enää sujunut. Me yritettiin vaihdettiin vielä kahteen kärkeen, että saadaan vielä vähän voimaa lisää, mutta ne siinä vaiheessa meillä oli aika huonoja ratkaisuja sitten, että ei enää onnistuttu niin. Niin ne loppuun pitkät pallotkin meni, yksinkertaiset pallot meni. Ne meni jo. Maalivaihe. No on sellaisia tilanteita, että eihän me niitä harvoin me niin kuin joudutaan noita tekemään, mutta jo siinä on suunut vähän paremmin vielä toimia, mutta kyllä niin kuin kyllä mä niin kuin sanoisin kokonaisuudessa, että Derry oli niin kuin monessa asiassa vahvempi kuin me, varsinkin toisella jaksolla tämä peli niin kuin vähän kääntyi, vähän niin kuin myös tuolla tapahtui tuolla Pohjois-Irlannissa. Miten sinä nyt ero on Veikkausliigapelistä? Mitä oleellisia eroja? No tietysti vastustaja niin keskittää aika paljon ja keskittää tosi laadukkaasti. Että se oli ihan selkeästi erilaista. Ja sitten niiden kakkospallojen voittaminen on ihan oli tosi hyvällä tasolla. Että monesti ne pelasivat ne pitkät pallot, niin kuin ihan meillä oli ylivoimatilanne. Ja sitten heillä meni yksi pelaaja sinne, mutta he miehitti tosi hyvin kakkospalloalueet. Siinä me kyllä hävittiin. Ja sitten olihan siinä paljon, kyllä siellä on aika hyviä kamppailijoita on nämä, ja perusasiat tosi hyvin kunnossa puolustamisessa, että kyllä se sillä lailla eroaa vähän ehkä intensiteetiltään kamppailupelaamisen myötä, mutta sitten tietysti jollain lailla myös sillä pienellä suoraviivaisuudella. Siinä tuliko 70 minuutilla teit vaihtoja, siinä oli aika paha jakso teille se Derry painosti, siinä olisiko voinut tehdä niitä vaihtoja jopa? Vaan onko tämä nyt helppo jälkeenkään? No, totta kai se oikeastaan alkoi se painostusjakso heti sen meidän maalin jälkeen. Mm. Että se oli sillä lailla, että kyllä me niitä vaihtoja, että eihän ne vaihdotkaan heti tapahdu. Että kyllähän me ne vaihdot oltiin tekemässä aika pian sen painostusjakson alkamisen jälkeen. Mutta että siinä meillä oli tosi paljon vaikeuksia oman alueen puolustamisessa. Että me ajauduttiin tosi lähelle. Keskikentän linja ajautui tosi lähelle puolustuslinjaa ja sitten kun se pallo purettiin, niin oli vaikea laittaa painetta sen jälkeen. Et siellä oli miesten kontrollointi oli tosi vaikeaa ja mitä Derry tekee hyvin, niin sieltä oikeastaan samalta kaistaltakin, mistä keskitys lähtee, niin, tai viereiseltä kaistalta, niin juostaa vielä maalin eteen ja niitä me ei pystytty kontrolloimaan yhtään. Et sama tapahtui tuolla Pohjois-Irlannissa, että siinä meillä oli kuitenkin ihan riittävästi pelaajia, mutta niin kuin tehtävät ei ollut ihan siinä selvät, että miten semmoisissa tilanteissa toimitaan. Taisi olla 130 kulmapotku, kun nyt tuli maali. Joo, nyt tuli maali ja hyvä maali. Ja meillä olisi ehkä vähän isompikin repertuaari ollut käyttää tänään, mutta sitten myös se, että vielä enemmän lämmittäisi sitten se, että siinä vaiheessa kun ajetaan takaa, niin sitten saataisiin vielä pallo kohilleen sinne, että sitten alkoi niin kuin laatu niistä pikkusen pudota, mutta niin kuin kolme maalia niin kuin monella tapaa, niin pitäisi olla tosi tyytyväinen, mutta kyllähän tuo puolustuspeli vähän jäi mietityttävä. Niin, ja Saku oli kaksi maalia, ne oli tekomaaleja. Joo, ja hyviä maaleja. Me oltiin ekalla puolella tosi hyviä, käytettiin niitä tiloja, mitä siellä oli paljon enemmän tilaa kuin me ajateltiin. Mutta kyllähän vastustaja sitten toisella puolella, niin alkoi viedä meitä, varsinkin sen jälkeen, kun ne sai sen tasoitusmaalin, niin sitten viedä niitä tiloja pois. Juuso, ole hyvä. Miten sä näet pelaajistossa, niin onko tuossa joukkueessa vähän johtajuusvajetta? No on siinä tietyllä tapaa, että hiljaisia poikiahan nämä on mutta meillä on tosi paljon sitä semmoista esimerkkijohtajuutta tuolla kentällä, mutta motivaatiojohtajuutta, niin sellaista, joka tietyllä tavalla sytyttäisi tätä joukkuetta ja ruoskisi tätä joukkuetta, niin sitä ei hirveästi ole. Se on ollut aika selkeä alusta lähtien. Kyllä me ollaan tässä siirtoikkunassa niin kuin nimenomaan aina, kun meillä on tullut pelaaja esille, että yritetty vähän miettiä sitä, että pystyisikö se tuomaan joku pelaaja meille johtajuutta enemmän. Mutta siellä on paljon sellaista niin kuin tietyllä tavalla esimerkkijohtajuutta, mutta sitten myös, että mitä me kaivattaisiin, on sitä, että ne pelaajat saa niin kuin energiaa toisistaan. Niin se pikkusen niin kuin puuttuu. Ja,
Ja sitten se tuntuu vähän niin kuin näyttäytyvän meille sillä lailla, että kun meillä on vaikea hetki pelissä, niin sitten se, että kyllä tulee tosi vaikea hetki. Ja se saattaa tapahtua ihan yhtäkkiä, että se momentum menetetään niin kuin tosi nopeasti pieniin asioihin. Mutta aina pitää sanoa, että kyllähän tässä niin kuin, ainahan sitä valmentajallakin on parannettava näissä asioissa. Että varmasti pitäisi reagoida paremmin myös penkiltä ja lukea niitä tilanteita, mutta nämä on myös vaikeita pelaajia, niin kuin nämä meidän pelaajat lukea, että joku saattaa näyttää väsyneeltä, mutta seuraavassa tilanteessa sitten taas on, näyttää, että se ei olekaan väsynyt, mutta kyllä se iso, niin kuin, kyllähän se meitä helpottaisi se, että meillä olisi semmoinen tavallaan pelaaja, joka pystyisi semmoisena vaikeana hetkinä ottaa sitten joukkuetta reppuselkään. Savon sanomilla on kysymys. Joo, ihan on sulta kysynyt myös paidoista. Siinä vähän tuolla yläritsillä odoteltiin, että eikö se vaihda, kun homma lähtee kääntymään. Menikö se sun mielestä pikkusen myöhään? Oli teillä penkillä, miten puhetta sitten? No. Sanotaanko näin, että yläritsihän ei päätä meidän vaihtoja, että sieltä voi huutaa vaikka kuinka paljon, niin en mä sen takia rupea vaihtamaan. Ja se yläritsiltä tulee se huuto, kun siellä tulee yksikin huono suoritus jossain vaiheessa. Mutta että niin kuin mä sanoin tuossa, Jyrki kysyi samaa, niin kyllähän me ruvettiin tekemään niitä vaihtoja, mutta eihän ne niin kuin minuutissa tapahdu ne vaihdot. Että me oltiin tekemässä itse asiassa kaksi vaihtoa ensin, mutta me vaihdettiin se sitten kolmeen vaihtoon, kun Popo pyysi myös vaihtoa. Mutta että se tavallaan se myllytys, mikä siellä tuli, niin kyllä niitä myllytyksiä tuli sitten myös sen jälkeen, vaikka me tehtiin ne vaihdot. Että ei se pelkästään siitä ole kiinni, että me oltiin väsyneitä. Että kyllä siellä edelleen pelaajat juoksi niin kuin niille paikoille, mihin niiden pitää juosta, mutta niin kuin pientä säätämistä siinä oli. Mutta että se maali, mikä me päästettiin, se kolmas maali siinä sen myllytyksen päätteeksi, niin se oli 2-1 tilanne, mihin se pallo keskitettiin. Ja se yksi pelaaja sitten vaan, niin kuin Derry pelaaja, tuli voittajana sieltä ja teki hyvän maali. Et meillä oli siellä kaksi pelaajaa. Se molemmin puolin oli yksi pelaaja. Että se oli niin kuin vaan mun mielestä huonosti puolustettu. Että kyllähän noi pelaajat niin kuin väsyy, mutta kun mä niin kuin itse vaan pystyn uskomaan siihen, että kolme tai kaksi pelaajaa niin kuin sitten tavallaan väsyttää sen koko joukkueen siinä tilanteessa. Että kyllähän siellä kuitenkin vielä energiaakin kentällä sen jälkeen oli. Ja haluatko sä avata sitä, kun sanoit, että tämä reppuselkään kantavaa pelaajaa, niin kun teillä nyt se markkinoilla, missä vaiheessa ollaan menossa, niin kaikkia Veikkausliigan loppua, että onko niinku semmoista tyyppiä? Ei ole. Ei ole vielä niinku napannut, vaan onko haussa? No haussa on, mutta ei ole napannut. Kiitos. Pelihän oli kyllä viihdyttävä. No varmasti. Miten se voi, kun viihdyttävän pelin jälkeen vituttaa niin armottomasti, mutta kyllä harmitti, mutta sitten toisaalta niin kyllä mä pelaajistille sanoin, että kyllä ne niin näytti, tämä joukkue näytti selkeästi vastustajana meille, että missä meillä on parannettavaa. Että ei se, jos me ollaan päästetty vähiten maaleja Veikkausliigassa ja tämä joukkue tekee meille kahdessa pelissä 5, niin kyllä meillä silloin on vielä aika lailla parannettavaa. No melko lailla, että kyllähän se niin kuin sillä lailla ei voi muuta kuin nostaa käden pystyyn, että pitää jatkaa harjoittelua. Hyvä. Joo, Antti Hirsa Radio Sainelsista. Jääkö tästä joukkueelle nyt jotain sellaista ylimääräistä voiton tahtoa vai jäädäänkö jo oman tappion katkeraan kalkkiin ja Veikkausliigaa ajatellen? No, kyllähän tämä niin kuin, miten se yleensä menee, niin kyllähän tappioista pitää niinku rakentaa tai luoda energiaa itselle. Mutta onhan se iso pettymys, että me pudottiin kapista ja nyt pudottiin tästä kilpailusta, niin kyllähän se harmittaa, koska moni pelaaja, mä tiedän, että niillä oli tästäkin vielä halu lähteä niinku Kazakstanin reissulle ja itsellä oli iso halu, että kyllähän se tosi paljon harmittaa. Mutta sitten siinä on se tietysti pluspuoli, että nyt meidän ei tarvitse miettiä, että miten me mennään Kazakstaniin, koska se on ollut hankala reissu joka tapauksessa
varmaan 1,5 päivän matkustaminen, jos ei olisi lennetty Venäjän yli. Että paljon tämä niin kuin säästää meiltä niin kuin energiaa monella tapaa. Mutta mä olisin kyllä ollut valmis niin kuin sen energian käyttämään myös tuonne eurokentille. Mutta ei tässä tämän jälkeen ole muuta kuin katseet on nyt Veikkausliigassa. Ja meillä on siinä vielä paljon voitettavaa, mutta niin kuin että kyllähän se oli kiva saada Popokin takaisin, mutta se Popo niin kuin kuukauden poissaolo näkyi siinä, että aika nopeasti Popo sitten tänään piiputti ja näytti vähän niin kuin Ibrakin piiputtavan, mitä niin kuin harvoin näkee niin kuin noissa Veikkausliigapeleissä, mutta sillä lailla meillä vähän pelit vähenee, niin toivottavasti se näkyy niin kuin hyvänä energiana. Ja niin kuin meillä on aika kova kilpailutilanne, että kyllähän tuolla niin kuin eilen, kun mä ilmoitin kokoonpano, niin oli pettyneitä kasvoja paljon ja sitten meillä on niin kuin paljon hyviä pelaajia ja aika alkaa olla jo niin kuin kaksi pelaajaa per pelipaikka, niin jos ei se kilpailu nyt niin kuin missään näy, että nyt kun joukkue häviää, että mä otan tuonne tuon oman pelipaikan tuolta, niin se on kumma juttu. Mutta me oltiin mun mielestä aika vahvoja Kotkaa vastaan, kun tultiin sieltä aika raskaalta reissulta, mutta sitten niin kuin, että pakko korostaa, että oli niin kuin ihan eri tason vastustaja kuitenkin kuin Kotka. Sillä lailla. Mutta antoi meille tosi paljon informaatiota siinä, että mitä meidän pitää ehdottomasti parantaa. Niin, lähdetään harjoittelemaan. Kiitos kaikille. Kiitoksia.